Muuvaara esittää. Musta medaljonki. Kolme ritaria. Yksi prinsessa. Paha ongelma. Hei, tuleeko tähän vielä jotakin? Oho. Tuleeko tähän kaikki mitä mä sanon? Hölö. Sun silmässä aina mä muistan. Noniin. Hei, lopeta nyt. Mä niin sanon. Tää? En. Eihän mä nyt tommosta. En. No okei. Tämä teksti on maailman hienoin teksti. Tämä teksti on maailman hienoin teksti. Musta medaljonki. Monethan luulee, että jos sä oot ritari, niin sä et voi näyttää hyvältä. Mutta kyllä sä voit. Se on ihan niin kuin moni muukin asia, niin se on ihan vaan susta itsestä kiinni.